Kattokaa, miten hyvät jutut mä löysin. Pintaa on vaikka muille jakaa. Nää on kyllä 4/3. Mä en ymmärrä, miten nää... Voiks nää mahtuu mun jalkaa? Voisi olla kyllä, että nää on vitun pienet. Kokeillaan riskillä. Hyvät ois kengät, 4/3 kyllä vaan. Tääl lukee, mut kun ei oikein tiedä näistä kaikista. Saikohan mä saan mahtumaan? Jos mä laitan ton tohon, kyllä se voi olla, ei vittu taida mennä. Tätä. Jos me otetaan tosta kantapää tohon ja... Kyllä noi taitaa jäädä mun... Vittu kun ois toi kavio vähän lyhkäsempi, niin... Nytkin tässä on helvetin hyvät kengät. Mut kyllä mä ne otan joka tapauksessa mukaan, jos ne menis vaikka henkalle tai jollekin. Pyöräyttää kerran pesukoneessa nää ja... Mä en niinku näe näissä mitään vikaa, näissä kengissä. Eihän näissä on niinku... Ei oo kulumaa, ei lohkeamaa, pohja on kunnossa. Tällaisia löytyy roskiksesta, kuulkaas ihmiset. Muistakaa käydä tällaisilla pöntöillä. Saatatte löytää aarteita.